No niin, elikkä tässä MPTV-asiaa seuraavaksi ollaan saavuttu tänne Enonkosken kuuluisaan lentopallopyhättöön ja passari Tuomas Karilainen esittelee nyt näitä tiloja täällä. Elikkä Tuomas, missä ollaan nyt? Nyt ollaan tultu tähän aulaan. Älä sinne kuvaa vielä. Lähdetään ihan ekaksi tsiikaan, mikä täällä on meidän pukkarissa. Lähdetään kattoo mikä on Empyn pelaajien pyhin paikka. Sitä taitaa olla vielä joku, mutta uskalletaan varmaan mennä kuitenkin sisään. No niin, täällä jätkät vielä rasvaa itseään, mutta tässä vilkas meidän koppi. Täällä on nyt ollut maalattu vasta nämä naulat. Normaalisti tässä olisi nimikyltit jokaisen kohdalla. Esimerkiksi täältä löytyy kapteeniston osa pukukoppia. Tässä istuu kapteeni ja tässä varakapteeni, eli minä itse. Niin kuin huomaatte, siinä on meidän musiikkivehkeet myös. Niillä saadaan pelifiilis aikaiseksi. Yes. Ja sitten tää Helmi Enonkosken pukuhuonetiloissa meidän oma palautumiskeskus. Löytyy kylmävesisuihku, mistä tulee todella kylmää vettä. Sitten löytyy myös lämminvesisuihku, mistä lämpöisen veden tuleminen on vähän niin ja näin. Sitten löytyy tää kaikista hieno juttu, sauna. Tällaista ei joka paikassa olekaan. Tää lämpee joka reenien jälkeen, pelien jälkeen. Vieraspukuhuoneessakin kuulemma on sauna. On kuullut vähän juttu, että se ei ihan joka pelin jälkeen lämpee. En tiedä mistä johtuu. Saattaa olla tahallista. Eli fasiliteetit on kunnossa pukuhuoneen puolella. Sitten lähdetään salin poikki, kävellään tänne toiselle puolelle halliin katsomaan mitä siellä on. Tästä voit vähän näyttää meidän areenaa. Täällä on just sopivan kokoinen Hornan kattila. Ja jos vastustajalla on kylmää kyytiä pelin jälkeen saunassa, niin aika usein se sitä täällä. Sitten meillä on todella hieno punttisali täällä. Vapaita painoja löytyy joka miehen lähtöön. Myös Taaville riittää kiekkoja. On 15. Itse asiassa riittääkin Taaville. Jaha. Siinä on ilmeisesti Jaakko tehnyt pystypunnerusta viimeksi. Sellaista painoa. Yhden käden. Kunnon nostolavat on. Sitten yläkerrasta löytyy laitetta vähän enemmän. Sellaiset punttitilat meitä löytyy. Sitä käytetään osa vähän enemmän ja osa vähän vähemmän. Mutta tilat on kunnossa, kun löytyy kaikki. Voi tehdä kaikki. Seuraavaksi kurkistetaan meidän huollon ja lääkäri ja Fissarin koppi. Katsotaan onko täällä ketään. Ei oo ketään. Ja avata. Yes. Eli täällä ne työskentelee. Huollon miehet. Täältä löytyy kamaa laidasta laitaa. Täältä löytyy meille palauttavaa evästä, niin kuin huomaa. On proteiinipitoista. Vielä proteiinipitoisempaa ja on vaikka mitä. Löytyy paitaa, jos joltakin hajoilee paitoja ja löytyy fanituotetta ja kaiken näköistä. Yes. Ja se on ollut tällä erää tämä koppi tässä. Pistää valot pois. Olen tältä päivältä lopettanut. Tullaan takas aulaan. Tässä on sitten meidän ravintola. Meidän oli ravintola. Siitä saa pelin aikana kaiken näköistä safkaa. Vähän hienompaa paperia löytyy ja sitten löytyy pikasempaa burgeria ja virvoketta. Ja tässä me välillä jätkien kanssa pelin jälkeen jää itsekin syömään. Itse syömään on joskus henkilö, jota vetänyt meille hyvät safkat. Se on hyvä saada heti hyvää apetta pelin jälkeen. Yes. Ja sitten viimeinen. Tänne ei uskalleta mennä. Täällä on päävalmentajan koppi. Siellä päätetään
pistetäänkö Jaska hakkuriksi vai ei? Aika usein ei. Mutta kiitos kun olit meidän mukana Enokosken liikuntahallilla. Tää on meidän Horinan kattila, meidän kotipyhättö. Tää on meidän mielestä tosi siisti mesta. Kiitos.